No niin, nyt olisi teissä tällainen sämpylä. Ruvetaan rakentelemaan tän sitten. Ensin leikataan tuo sämpylä kahtia. Näin. Sitten voidellaan molemmat palat. Näin. Se pannaan vähän juustoa tässä siihen päälle. Näin. Sitten pannaan kinkkua. Näin ja vähän kurkkuja päälle. Noin. Sitten pannaan noin. Käännetään. Näin tuli hieno kerros sämpylä. Maistaa sitten. No. Kato juusto ja toi kinkkumakka on hyvä tässä ja kurkkuja. Sitä kannattaa maistaa. Jos joku tykkää sämpylästä. Joo. No sanotaan vaikka 5/5. Näihin sämpyläisiin kuviin ja tunnelmiin täältä. Moro!